Joo, eli jos laitetaan päälle tämä kone. Sitten tulee tämmönen bootti kuva. Eli diskettiä pitää laittaa sisälle. Esim. Tämmönen. Tässä olisi workbench. Tässä menee joku minuutti, että se lataa sen. Seitsemän olisi tämä julkaistu. Sitten tässä on tämä kello, mikä on vähän päin honkia, koska se paristo muisti on paskana. Laitetaan se vähän valotusta. Ehkä se on nyt parempi. Elikkäs. Tästä nyt näkee heti, että paljonko on vapaata muistia. Elikkä tässä on nyt 863 kilottavua vapaana. Täältä voidaan avata tämmönen valikko. Täältä näkee esimerkiksi version. Noin. Sitten tuplaklikataan tästä. Voidaan vaikka laittaa toi aika täältä oikeeseen. Eli käs. Tehdään näin. Tästä voidaan katsoa ensin, että mikä, paljonko se nyt väittää, että se on. Sitten tähän voidaan laittaa näin. 11. april 12. Kello 16.10. Sitten voidaan katsoa uudestaan. Elikkäs se olisi nyt siinä sitten laitettu. Tästä voidaan katsoa, että mitä kaikkia komentoja tässä oikein on. Listilla tai sitten voi laittaa dir, mikä näyttää vähän vähemmän tietoja. Tai pelkät tiedostonimet. Sitten jos pistetään tuo taakse, kellon voi myös laittaa täältä graafisesti, mutta tämä on vähän kökkö. Tässä saa naputella, valita tästä ja sitten täältä painamaan myös alas. No ehkä tää ei nyt niin huono ole. Sitten täällä on kaikenlaisia muita säätöjä. Täältä saadaan eri värejä. 4096 mahdollista väriä. Täältä saa hiiren nopeutta ja tuplaklikkauksen nopeutta. Ja sitten saa täältä interlace-moodi, mikä tuplaa pystykorkeuden. Täällä on nämä normaalit kiiripitillä ja kiiripitspiidit. Täältä voidaan editoida tätä nuolta. Täältä saa printeriasetukset laajettua.
Sitten mitäs muuta kivaa tää on? Sitten meillä on täällä kaiken näköistä tämmöstä peruskamaa. Niin kuin taskulaskin. Täältä voi näppää normaalisti näppikseltä näitä tai sitten täältä. Sitten meillä on notepädi. Saadaan oikealla napilla tämmönen valikko. Täällä on kaikenlaista normaalia tavaraa. Pois. Sitten meillä on kello. Tästä saa vähän asetuksia laitettua sekunnit päälle. Ikkunoiden piirtonopeus ei ole mikään huikea. Joo. Elikäs nyt lähtee. Sei. Tähän sitten voidaan kirjoittaa englanniksi kaikenlaista. Mitä se sitten sanoo? Hello. Laitetaan vähän volumea. Hello. Testing.